Moi, Chris, moi. Joo, tää taitaa nauhoittaa ja katsotaan, mitä se tulee. Yritetään Minecraftia pelailla. Tää on aivan vain kokeilu. Jos tämä toimii. Mitä? No niin. Tämä saattaisi jopa onnistua. Nimittäin tätä kuvaaminen, koska en ainakaan huomaa. Elikkä toi alkoholi mitä oli, mutta no niin, eli minä olen Jaska. Gamersseilta ja tämä on Minecraft Let's Playin ensimmäinen osa. Elikkä Minecraft on tällainen hieno peli, jossa rakennellaan kaikkea. Ja toivottavasti tästä tulee yksi toivon, että tästä tykätään, koska itse tykkään nimittäin pelailla tätä Minecraftia. Ja no mitäs muuta? Joo, eli tosiaan olen Jaska ja toinen Seitsei Gamersin jäsen tällä hetkellä on kaverini JT. Kertoisin, no niin, elikkä jospa me nyt jatkaisimme tähän Minecraftin keskittymistä. Yritän tehdä näistä jaksoista about 10-15 minuuttia. Lammas. Se hävisi. No ei hävinnyt. Siinä mun hieno skini. Se on semmonen hieno hattu. No. Joo. No joo, ei mitään. Ei mitään, mun ota katoin. No niin, nyt voitaisiin yrittää keskittyä tähän. Et totta seissas. Kuka hitto on pelannut mun koneella Peacefulilla? Kuka? Varmaan joku pippu, olisiko käynyt salaa pelaamassa. Jaskan koneella aina lupaa. Saa. Eli siis tämä on ihan uusi maailma. Se, mistä näitte videon aikaisemmin, on Iiteen luona pelattava maailma. Ja tämä on sitten ihan eri asia. Toivottavasti saatte äänestäni jotain selvää. Nyt on aivan tarpeeksi puuta. Tuossa tänne johonkin voisin tehdä taloon, mutta niin. Omena. Tuo näyttää siellä on ihan hienoja paikkoja. Pitää yrittää löytää sitä hiiltäkin. Tässä on suola, mutta hiiltä. Zombi kuuluu, mutta hiiltä ei näy. Pari on. Oho! Tuolla se zombi jossain on. Pyrii se siellä! Aha! No? Mitä nyt? Mikä sillä nyt on? Siis se ei tuu päivänvaloa. Mä elukka.
Jää sit sinne. Näin. Hakkaamme zombiin elävältä. Ja nyt äkkiä etsimään kotipaikkaa. Tähän tulee hieno koti. Hienoakin hienompi koti. Tuon. Tuosta noin. Sitten kaivetaan tuon kuvan. Noin. Kohta alkaa tänä. Over. Ajattelen aloitan, tai siis lopetan tossa, kun yö alkaa tulla. Ja sitten teen mitä jos tätä pitää editoida, en tosi noissa mikä mestari. Katsotaan nyt mitä tulee. Siitä niin, tämä ja tuosta löytyikin hiiltä. Tämä on todella tärkeä raaka-aine pelin aloittamiseksi. Muuten pitää jollain charcoalilla yrittää pärjätä, eli kivihiilellä. Mutta niin, tehdään tästä symmetrinen. Loppuisin nyt tämä puinen hakku, en tykkää tässä. Eli siis tosiaan tämä on minun Let's Play -maailmani ja JT:n luona on JT:n Let's Play -maailma. Joten toivottavasti et sekoita näitä kuvamerisarjaa. Ja sitten välillä tulee tuolla kommentoreja. Oho, mulla on tuli niin aikuis. Nohlo. Oho, mitäs mun nyt tolle viskontavarat? Niin mä voisin tehdä tuosta 4 verkitsiä. Viskan tuohon yhden. Tuohon ja tuohon, vaikka noin. Tehdään lisät ikkuja. Muutama työkalu saadaan vielä hirves. No ei nyt tarvita kyllä kiveä. Tunnelmin lapioon, jos tulee gravelia tai sandia tai jotain vastaavaa. Kiitos 1.3 yksi päivityksen nyt hiilen hakkaamisesta ja timantin ja redstonen ja lapislatsulin ja emeraldin. En ole varma saako emeraldista, mutta kuitenkin niistä saa XP. Ihmettelen miksi raudasta ei saa XP. Koska siis vähän isommellaan tällaista tehdään sitä oikein kotona tuolla. Ja kohta rupeen varmaankin lopettelemaan tätä ensimmäistä jaksoa. Työkin varmaan alkaa tulla laskeutua pikkuhiljaa. Voidaan sitten nämä hiilet daldeen. Et siis tässä on tosiaan niin kuin joku 1/3 tai jotain sinne päin mahdollisuus saada sitä XP:tä, tai 1/2. En tiedä aivan prosentilleen sitä.
kuitenkin aika suuri mahdollisuus, että saat hiilen hakkaamisesta XP. Tähän tulee tämä kaivoksen alku. Siitä onkin sitten hyvä jatkaa seuraavassa jaksossa. Oho. Väärä nappula. Ai ei. No, täältä mennään. No.